VSP Finland Oy tarjoaa tilaajalle kaikki rakennuttamiseen liittyvät palvelut yhdestä paikkaa. Rakennuttamisen ja valvonnan palvelut kohdistuu tähän meidän yksikön toimeen. Lisäksi VSP Finland tarjoaa kattavasti kaiken näköistä yhdyskuntarakentamiseen liittyvää konsulttipalvelua. Mun työtehtävät on pääasiassa koostuu niin kuin jokapäiväisestä arjesta työmaalla, eli mä valvon niitä hankkeita. Rakennusalalla on pidempään isot rakennusliikkeet ja myös pienemmät on ottanut sitä aktiivisesti käyttöön. Ja vasta nyt sitä ollaan niin kuin saamassa vielä enemmän valvojien käyttöön, joka luo sitä synergiaa siihen rajapintaan. Jos jokainen tekee niitä omia Word-pohjia ja muistioita, niin sieltä tulee aina riippuen henkilöstä niin erilainen tuotos. Niin tavallaan nyt kun se hoituu yhden sovelluksen kautta, niin se on aina saman näköinen se ulkoasu. Eli se näyttää hyvältä sinne tilaajan suuntaan myös. Meillä on Konkerin kanssa sellainen yhteistyöprojekti tämän sähköisen laadunvarmistusalustan kehityksestä. Tähän mennessä ollaan saatu aika hyviä asioita aikaa siellä Konkerin kanssa. Ja tämän vuoden kuluessa niin todennäköisesti saadaan se siihen malliin, että päästään testaamaan sitä ensimmäisellä hankkeella. Ja vielä näyttää hyvältä.